Tervetuloa uuteen videoon, me ollaan Koukus. Tänään liittykää Koukus TV plus Imus VIP jäseneksi. Eikö, miten se alkaa? Se alkaa just noin. Tervetuloa seuraamaan Aliaksen pelailuvideota. Semmoisella twistillä, että aina jos heittää kortin syrjään, niin housuihin ilmestyy jääpala. Tää on tosiaan sanasota ja tällä kertaa meillä on vierana ensimmäistä kertaa koko Koukus-kanavan historiassa. Motherfucking ihan just Imus! Kiitos live-yleisö. Tsemma. Kiitos. Hienoa aloittaa. Tänään otetaan duosta mittaa. 15 000 laikkia tähän, niin katsotaan, jos tehdään jätkien kanssa jotain muuta. Ja saa ehdottaa kommenteissa, kenet te haluatte seuraavaksi tuohon piinapenkkiin meitä vastaan. Ja droppa kanavalle tilaus, 300 tonnia lähenee. Se olisi hieno saada tämän vuoden puolella. Ja meillä on siisti spesiaali tulos teille myös. Ja sitten, kun se 300 tonnia tulee täyteen. Nyt lähdetään pelaa, pojat. Ootteks te valmiit? Ootteks te niinku valmiit? Joo. Oot sä valmis? Ai niin, saatana, mä oon ensimmäinen. No voi vittu. Täällä on jääpaloja. On, pitää. Täällä on muuten kylmä asti. Pitää. Avaa suosiolla. Avaa jopa. Oli, aika. Mä haluaisin olla tämmönen ja mä oon tällainen täällä toimisto joka ikinen kerta. Siivoja. Ei, siis on se siis ennen videoa. Olla siivoja. Ennen videoa, jääpaloja ja... Siis alkoholisti. Siis... Ei oo se, siis kun mä teen niitä. Keittiömestä. Baarimikko. Oikein! Baarimikko. Sun sisko tulee olemaan mun. Ei taas. Tulee olemaan mun. Kun puoliso. Ei, myöhemmin sen jälkeen kun mä oon jättänyt sen. Eksä? Oikein! Ennen sitä, kun se on mun vaimo ja sitä ennen tehdään kaikkia kivaa leikkejä. Vittu mä sanoin sen, sori. Kouluen kuulan työntä. Paapaalle se oli esileikki. Ai vittu. Sä teit äsken sen. Se oli semmonen. Voihkin. Minuutti mennä. Oikein. Oi. Sitten sä kun sulla on silleen. Meet mökille ja venyttelet ja sulla on lämmiä. Vettä kiukaalle. Siis sauna. Ja venyttelet, niin se on... Siis sauna mistä? Saatan. Minä käytän tätä normaali käytäntö. Siis ei se ole se sauna. Se on oikein sauna. Mutta mitä? Ja venyttelet siellä. Jooga. Sauna jooga. Joo! Mikä on pieni tällä hetkellä? Una. Oikein. Kun meidän kavereiden tämä on 25. Keski. Oikeesti. Mä en tarvi tätä, kun mä ajan näitä. Parta höylää. Vauhtoa. Semmonen vähän terävä. Parta vittu. Toi... peitsi. Ei, mut se on sitä niinku... Kaks minuuttia mennä. Palli. Siis parta vittu, mikä se on se... Se... Palleissa palli jo. Mä en tiedä yhtään kauan, tässä pitäis olla aikaa. Niin, ja sitten tänne. Koska me auttaa. Peuka vahaa. Otetaan koko 10 minuuttia, ennen kuin keskeytetään. Mitä vittu? Täällä on ihan hyvää meininki meneillä. Seuraava vittu. Kun mä oon vetänyt 9 päivän rännin, niin mä oon vähän... Väski? Niin, no mä oon muutenkin, mut siis silleen vähän enemmän. No turvonnu. No näin. Eihän se on. Ensimmäinen minuutti on mennyt kohta. Ensimmäinen? Ei, nyt kaikki! Toi on minuutin juttu! Se oli siinä. Vitut. Se oli 3 kertaa. Höpö. Aika! Ha! Hieno suoritus. Aplodi arvoinen suoritus. Tää on näin perseestä näiden jätkien kanssa. Älä laita tänne niitä. Missä on kulho? Tuossa se on. Minkä kokoiset ne on? Joo. Siis kun mä oon ihan tunnoton nyt. Näytä. Löytyykö ne? Koukus VIP kontsa näytä. Mut se oli puna. Punertaa saatana. Joo, nyt riittää. Nyt mä haluan sinne. Hetki happe. Aini pisteet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Miinus 1, 2, 3, 4, 5. 10. 10 pistettä johonkin vitun 5 minuuttiin. Hyvä suoritus. Se oli oikeesti ehkä 6 minuuttia. Tuutteko te jätkät näyttää mallia? Ei vuoro. Mä voin olla tuolla arvailemassa. Onko se sun lempari? Senkö sä laitit? Voi jumala. Pakkiin. Go! No niin. Entä juusto vaan? Kinkku. Ei. Yleinen. Yleinen. Yleisesti niinku kinkku. Ei, kinkku voi olla tämmönen, meidät pystyy olla tämmönen ihan mikä vaan. Mikä se sulla on? Semmonen tän muotoinen. Makkara. Just näin. Semmonen hassutteleva ilmaus, teekkö? Niin, miniatyyri. Ei. Tää on skip. Jääpala. Ensimmäinen tietä ihan rohkeasti. Ja vähän välittömästi. Pallit lepäämään. Se oli pikkuruinen.
Pallit lepää. Pikkuruinen. Vittu, oisitte nää nyt sen voinut selittää. No mä yritin. Pikkuruinen. No miten nää annat näin helvetti periksi? Mä voisin voinut selittää. Ja vittu mulle. Anna nyt vittu uusia lappuja. Ei niinku liukas, vaan semmonen niinku... Et ei niinku lähde liikkeelle. Tahmea. Just se. Savuke. Vastaavalla ne voi olla myös talon katolla. Pipu. Just. Savupipu. Joo. Vittu, miten, miksi tää sattuu? No totta kai se sattuu. Työnnät päätä näin. Niin. Niin mitä sä silloin teet? Tuun kohdusta ulos. Se. Hyvin lähellä. Toi lukee lapsi varmasti. Zidane. Just. Mitäs tekee? Zidane. Puskee. Just näin. Hyvä. Vihreä. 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 Syötävä purkissa ohi. Ohi ja palleihin. Syötävä purkissa sieltä ohi. Miksi mä laitan tuon isoimman tän? Nyt sinne lepää. Noniin. Nainen, joka havittelee nuorempia miehiä. Helena Ahti. Ei oo Helena. Sitä mikä arvaa kukaan. Yleistermintä. Aivot jääty. Hattu jäbä. Mennään sitä ohi. Vittu! Äsken teikö puskettiin, mut kun sä teet sen hitaasti, kun sä tuut sieltä. Olli, keskity! Hitaasti! Kun sä et puske, vaan sä tuut hitaasti. Työntyä! Just! Wow! Wow, otetaan tosta. Ei etu vaan. Takaa. Just, ja sitten perse, niin se on... Takaa perse. Mikä? Takaa ovi. Eikö semmonen mienompi? Takaa luukku. Kakkonen. Vittu spoileri, mistä minä tiedän? Spoileri. Otetaan sitten skippaa. Ja sitten sinne. Ja palli tuulta. Ai vittu. Olli. Seksitauti. Klamydia. Juu. Saksia. Mitä mä teen? Leikkaat. Joo. Just niin. Eli mitä niinku valtio tekee? Leikkaa veroja. Just niin. Eli leikata. Kunnista lomat säännöt. Tarpeeksi. Tarpeeksi säännöt. Sattuu. Tommonen mitä näet. Vippo! Ikeasta saa näitä herkullisia pyöreitä. Mitäs ne on? Lihapullia. Just niin. Oi. Oi. Hieno. Hieno suoritus. Kun juo viinaksia, niistä aamulla on. Krapula. Juu. Hyvä Olli! Aika! Vittu, että sattuu palleihin! Hyvä Olli! Mä en muuten tänne mukki! Mitä ei valuttaa, niin tänne näin! Me ollaan isolla vaivalla tehty mattia tänne. Siinä on muuten monta... Mitä vittu, siinä on drinkki häviä ja muuten tiimi juo ton drinkki. Häviä laittaa sen mikroon ja juo. Nyt on taas sitten mun vuoro antaa tykittää. Taikamies. Peaky Blinders on tällaisia ne komistus. Kundit. Cheekillä on se... Mersu. Vittu, tää menee ohi. Tää menee ohi. Sori, tää on liian vaikea. Nyt. I'm sorry, se oli liian vaikea. Cheek. Hei, tää on... Se ei niitä jotenkin. Tää lähes salikarhut vetää tätä. Proteiini. Kyllä se on aika hyvä. Mut siihen... Herskaa. Tai sitä vittu... Hirsiä, että sitä... Siis kun se on... Sä meet mäkkäri, on mansikka. Liha. Mansikka tämmönen. Puuro. Ei kun se semmonen kylmä juoma. Sunday. Ei kun se... Tälleen... Panukas! No ei panukas vedetä. Proteiinikiisseli. Ei kun se on... Mikä se mäkkäri on? Kiisseli. Mäkkärissä on... Mäkkärissä vittu ei kenenkään mäkkärissä. Se proteiini on erittäin hyvä. Kun sulla on sellainen muki, minkä sä voit tilata. Vesi. Mä ottaisin ison mansikka... Pirtele. Kyllä. Ja mikä se on? Proteiinipirtele. Fuck yes, sä tän VP. Tää on tätä ottaa jotkut naiset tonne huuleen. Täytä. Juuri näin! Tää on välillä sellainen seksuaalinen juttu. Miksi sun ääni kuulostaa tolta? No koska tää pitää selittää tälleen. Cheek. Ei tää on cheek. Se on, kun sä oot silleen, sä meet... Tää on tosi vaikee. Ei, kun me mennään futiskentälle, niin meillä on siinä vastassa... Joukkue. Joo, mutta se on, siitä puhutaan, että se on meidän... Vastus. Tai joo. Ota jäätä! Vastustamaton! No mitä vittu vastustajaa siis puhuu? Ei, tää on mereselävä semmonen juttu. Lihalohi! Mikä? Mikä? Lonkero! Ei oo mustekaan. Medusa. On se! Se on se! Ei sille mitään lonkero. Hei, sä sanoit tähän, että välillä jos on... Nyt vuotaa. On hirveä hikikrapula. Sulle ei niinku näyttää, että veri ei kierrä päässä. Sä oot sellainen... Tukehtuva. Voi vittu, on se sitäkin. Sä et saa henkeä. Ei, mut sä katot itse. Kalpee. Just se. Ei oo, kun formulassa mennään näin. Kurvi. Ja silloin se nainen on. Kurvi. Häh? Mitä? Mitä? Kurvi. Sulla on ihan mahtavat vuodat! Kurvit on! Voi vittu! Sulla on mahtavat... Tissit. Vittu, se vittu kurvi! Se on ne vitun kurvi! Se on kurvit! Mä sanoin! Toi tuli. Kynttilä. Tää juttu. Mene pöydällä. Aika! Ei jännä! Ei! Lopeta! Hiljaa! Hiljaa!
tuoksukynttilä. Nyt tuli mihin? Mistä mullekin on sanottu? Katsotaas, mitkä me saatiin oikein. Täytekurvit, eli... No vittu, saatiin nolla. Se on hyvä. Nyt viedään viimeistä. Se on viimeinen kierros. Tää mennessä on ollut hauska, jos oot nauttinut. Musta tykät tästä ja tilaa kanava. Tilaa myös pojat. Aika alkaa nyt. Korellonilta tuli tämmönen biisi just äsken. En minä tiedä. Mikä naisella on? Hirveän vaikea löytää. Klitoris. Vielä vaikeampi. Penis. Et nää tuosta ikinä löytää, otan jäitä. Oi, oi, heti se menee. Jos mä heitän housut kinttuja ja ala munasillaan tässä heiluttaa tälleen, niin mitä mä teen? Mitä? Mitä mä meni ohi, sano uudelle. Jos mä heitän housut kinttuja ja ala munasillaan täällä heiluttaa tälleen, niin mitä mä teen? Joku kato! Oho! Sitten mikä laitetaan jalkaan? Sukka. Joo, mutta sen jälkeen sitten laitetaan vielä jotakin. Sukkahousut. Ei missään nimessä. Kenkä. Joo, joo, kenkä. Saapas. Niin kenkä. Kenkä. Menikö se oikein? Meni, mutta siellä vielä sitten sun pitäisi yhdistellä tässä, mutta mä en jaksa ihan kauheena antaa neuvoa, koska tää on vähän vaikea sanaa. Laita lisää. Oho, oi. Ei se ollut vaikea. Kiva. Mikä se oli? Kenkä fetis. Mä sanoin ne jo molemmat, että on luovuttaa siinä vaiheessa. Äijä! Yleensä toimistolla... Puhu nopeampaa! Sä yleensä toimistolla otat tämmösen kätteen jossakin vaiheessa sitten, kun sulla tulee tylsää. Mikä tylsää? En minä otan mitään. Sä alat aina jotakin ruuvaamaan tai jotakin tekemään. Porakone! Niin, mutta mikä se porakone on? Laite. Kone! Työkalu! Kato! Meisseli! Come on! No niin. Hei, tiedätkö mikä tuli täältä? No vittu meisseli! Laita jäitä, mä sanois. Mitä? Take the ice. Joo. On tuota... kauhean vaikea. Ei. Laita jäädä. Ei. Rankasta. Ei enää mahu. Axel Smithin ei kannattaisi tehdä tätä ikinä. Tulla takas Suomeen. Lisääntyy. Ota jäit. Kaikilla sinkkumiehillä on varmaan siinä, tai no ei nyt oikeastaan kaikilla, mä en allekirjoita itse tätä, mutta tuota, yöpöydän vieressä... On loppunut tuo yöpöydän. Aika jo. Ei ollut vielä. Yöpöydän vieressä on monesti semmonen... purkki. Mikä? Kauhean vaikea, laita jäät. Oi. Se oli voide. Vielä on 40 sekuntia. Eikä tässä tuota... Makkara. Joo, yes. Väärin. Ei. Ja se on siinä! Aika on päättynyt. Hieno nähdä. Hieno suoritus. Jätkä vuotaa sieltä. Rip. Onko ne sun nyytit vaan ne jäät? En mä tiedä. Tupeen. Tupeen, ettei tuu väärä ulo. Heillä mä ois mahut tänne Lassi, älkää lisää laseja äkki. Siis on mennyt jonnekin kolmanteen ulottuvuuteen, täällä on vieläkin näitä. Huhhuh. Nyt tuolla jätkellä ei ole kaikki kunnossa. Ei helppi. Kiitos teille, jotka katsotte tämän videon. Kiitos kundit. Mahtava meininki. Kiitoksia. Oho. No siellä on tietä. Tää on valko vuotoa. Proter. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Kiitos, että katsoitte. Palataan. Ciao. On moro.